Terve, se on Raatukainen tässä. Tuossa hetken mietin, että mitähän sitä taas tämmöisessä omituisessa välikössä, kun näyttää siltä, että tässähän kerkee vaikka hetken pelata tietokoneella jotakin. Mietin, että pitäisikö larpata vähän Witcheria tai sitten Days Gonea tai ei oikein tämä New Worldin petaa oikein jaksa enää. Tai jaksaa, mutta sit sain mieltymyksistäni sillä tavalla kiinni, että vitsi, olisipa konekivääriä ja paljon zombeja. Sitten jos vielä niihin osuisi, niin sekin olisi siisti. Mutta ajattelin tulla kokeilemaan pitkästä aikaa Black Blobs Zombie Mode, jossa on ilmeisesti joku tämmönen jo aikoja sitten julkaistu kenttä, joskaan se ei ole tässä zombihommassa ollut vielä mukana. Ja nyt kun tässä on minuutin verran nyt juoksinneltu, niin kato, zombikin löytyy. Yes! Nyt voi olla, että osuu zombie aika hyvin. Down. What is this? Ui. This must be trouble. Confront the dark aether to prove you are worthy. Excellent. Mistä heittää jotain? Mua Sweden, sehän oli palaava rakki. Ei heitä tosta. Se hyvä puoli on, kun on paljon zombeja, niin ei tarvi hirmu hyvin osata tähän, niin aina osu. Mutta osuuko pää? Siinä onkin se juttu. Mitä mulle oikein tapahtuu? Mä käyhän ihan dead. Ai niin, täällä on näitä fucking näitä. Nää olikin ärsyttäviä tyyppiä. Noni, tuleppas nyt. Tuleppas nyt. Oho, sehän kuolikin yllä. En muistanut, että se kuolee noin helposti. Patejakin on vielä silleen, että hyvin voidaan ampua ohi vielä jokunen. Yes! What does this mean? Joku pyssy? Ei muista mitään, on niin pitkä aika kuin viimeisellä. Level 1 armor. Full power. Yes. En ollut tietona, etten ollut täysissä ruumiin ja sielun voimissani, mutta hyvä tietää, että nyt ollaan. Kaapihörppi breikki. Mistä työ aina hyökkä? Oh, mikä tuo? Sehän on mopeidi. Sitä kokeillaan kohta. I hurt you. I'll take you all down. Yes, I will take you all motherfuckers down. What is this? Fire dimensional disruptor. Connection established, systems nominal. Check. Locking target. Initiating firing sequence. Initiating firing sequence. Prepare to shoot loads and loads of ugly mofos. Ooh. Tether confirmed. Tag 'em and bag 'em, team. Looks like it's not alone. Brag. Excellent. Ja nyt tommonen. Ui. Saako mennä rakennuksen läpi? Saako mennä rakennuksen läpi? Can't see shit, Captain. Apex HVT sighting. Haha, täällä onkin tämmönen. Let's dance. Mistä se liukuu tosta? Oho, no niin. Sieltä tulikin kaiken välistä tommonen isompi pommi nasu. Siis se, että ei olla ihan natiivi englishmanni. Semmosia harvoin zombimoodissa Call of Dutyssä kohdata. Noin niinku viholaisin. Vihulaisina. Tosi hyvä jää tämmösen perunakomeroon jumiin, varsinkin kun tuo isompi ukko tulee tuolta. Yeah.
Pahoittelisuutta enää hirveästi, en näe minäkään. Ääntä kohti tuo. Mikäs tää oli? Stunt. Sen verran muistaa, että kannattaisi käydä varmaan tätä asetta vähän upgradeamassa jossain. Eihän tässä upgradeetti vielä edes tehdä mitään. Tuntuu myös, että framerate vähän ottaa iskuun. Mihinkin se lähti lentämään? 16 panosta. Nyrkkihommia niinkin. Sehän näyttää just tuolla, että tuolla on pateja. Pitää virkistävällä uunillakin käydä välissä. Hatchet to the head. Kannattaa kuunnella semmoista bändiä kuin Cannibal Corpse. Ei ihan hirveästi kannata kuunnella, mutta kuitenkin sen verran, että... Joo, eihän mulla ole paljon se maksaa. Five thousand, syystäksi. Murhata niin paljon tuossa Cannibal Corpse kommentin välissä, että en edes muista enää mitä olin sanomassa. Hauska bändi. Itse henkilökohtaisesti en jaksa ihan hirveästi putkea aina kuunnella, mutta sehän ootkin siinä. Hyvä, minun ei tarvinnut tulla sinua ehtiä. Pitäisikö sunkin käydä vähän viilentymässä tuolla lammikon puolella? Let off some steam, Bennett. Elokuvavisa kommenttikenttään. Mistä elokuvasta? Oh shit, nyt me oikeesti ruvettiin nyrkkeilyhomma. Se on kerrosta ylempänä nuo patit. Oliko mulla jo tämmönen kirves? Mitä tällä voi tehdä? Yeah. Oi, koiria tulee vastaan. Moro moro. Ihan pikku time out. Jätkät. What is this? What is this? Why don't you fucking... Sorry, nyt meni ihan leikkimisiksi tää on. Patit on missä. Moro! Tää ovi ei aukee. Hei, sehän antoi mulle patit täyteen. Voisitte heti sanoa. Nyt sinä äsken näet. Miksi se äsken näkyy noin? Maybe because I'm blind? En aio ostaa mitään tommosia. Pari satkuu vielä, niin saadaan lisää tehoja tähän myllyyn. Joskaan se nyt ei tehon puutteesta ole kiinnittämään homma, vaan mä käyn muuten vaan sekoilusta. Aina unohan, että sinä oot niinku täällä se El Jefe. Todella hyvää mopin kyllä valihin tähän hommaan. Sitten niinku... Video on kohta 10 minuutin kestosta, niin... Selvää on saanut ehkä... 3 minuutista. Jos sitäkään. Nyt loppuu, se titiittyy. 17 panoksella se loppuu. Noin. Tämä on kätevä oloinen ase tähän hommaan. Head for the beacon team. Ihan niin kuin tässä joutuisi kuuntelemaan hirveästi näitä. Joo! Tyyppien ohjeita, mutta onneksi täällä on kartta täynnä merkki. Joko nyt on se päivä? Yes! Massive damage increase! Onks outoa, kun on näin hiljasta? All
operators down. Repeat, all operators down. Hei! Tästähän tulikin aika shocking twist tohon loppuun. Hyvä tänästä herrat, tässä oli Raatokaisen koettelemuksia Call of Duty Zombie Modesta ja palataan seuraavassa videossa taas sitten astialle ja se on itse asiassa todennäköisesti toivottavasti perjantai, kun tulee torstai-iltana semmoinen aika mielenkiintoinen peli, jossa on kyllä pelottavan vaativat system requirementsit, näin kuin selkeitä suomen kieltä puhutaan. Toivottavasti se pyörii edes sen verran, että mä enkä saa sitä tallennettua. Ja katsotaan nyt, innostutaanko ja minkälainen peli on kyseessä. Mutta se selviää toivon mukaan sitten perjantaina. Mutta koska meikäläisen aikataulu on niin mystinen, niin en mene sitten kuitenkaan luppaamaan mitään. Mutta se on plääni, että perjantaina viimeistään joku video tulee. Tämä oli kyllä hauska. Tekisi mieli, ei tee mieli tehdä mitään muuta kuin painaa nyt vaan tuosta, että exit ja let's go. Tämä oli hauska. Come on, palataan siihen. Moi.